Soup everybody! Urpo puhumassa ja tässä on Salo. Sanoppa terve. Morjens. No niin, mihin nyt jäätiin viime kerralla? Me saatiin paljon possua. Se oli kyllä raaka kokemus, mutta silti voitokas, eikö niin? Kyllä. Pääsimme no niin. juuri takaisin kotiin. Joo. No niin, mitäs jos pistetään nämä heti uuniin ja ruvetaan takaisin hommiin? Joulu on jo ovella. Mä laitan vaan vähän lisää uuneja. Sitten laitetaan tuo tuonne. No niin. Nyt meillä on paljon possua siellä ja minäpä otan nyt yhden maistiaisen. Ku herkullista. Voisin ottaa itsekin yhden maistiaisen. No, minä kyllä syön itseni täyteen, koska meidän leipämaamme on vähän liian pieni. No. Sinun täytyy, Salo, varmaan samalla kun teet viimeisen jouluukkosi, sinun täytyy valmistella meidän kasvivaatamme vähän isommaksi. Joo. Nappaas nuo siemenet tosta isosta arkusta ja ota kuokka ja myös ne sokeriruohot. Ja muuta ei varmaan tarvitse. Joo, ei. Ei tällä hetkellä. No niin. Minä otan vähän paistia nyt tänne taskuun ja minä rupeen valmistelemaan tuota kuusen paikkaa. Kuulostaa hyvältä. Joo. It sounds very good. Yes. No niin, näköjään katsojat ovat tykänneet näistä videoista, tai meillä on ainakin sama määrä katsoja, ja aina kiitämme teitä, että katsotte. Joten me jatkamme nyt näitä videoita sitten, kun 24 on ohi, niin tuota, jos te haluatte lisää, me teemme lisää, ja jos te taas ette halua, niin me vaihdamme johonkin muuhun. Ei siinä varmaan sitten mitään muuta kuin hommia vaan. Huh, hei! Ouch. Kyllä. No niin, mitä hitsiä? Anteeksi, mun piti... Mä aivastin. Missäs mulla on nenäliina? Anteeksi. Joululenssu. Tuliko kunnon räkämato? No ei nyt sentään. Mutta tunne oli kyllä vähän samantapainen, vaikka nyt ei ollut. Joo. No niin. Nytten on lumiukkopartio valmistunut. Hyvä. No niin, ja nytten on aika laittaa kuusi paikalleen. Noin. Ja sanotaan ehkä... Tässä. Ups, yksi liikaa. Meidän täytyy painoa takaisin kaivoihin. Tonne meidän... kaivauks... Miksi sitä kutsutaan suomeksi? Kaivaukselle tai kaivaus varmaan. Kaivaukselle. Mikäliä. Ja meidän täytyy painua sinne sitten kohta puolin, koska meillä alkaa loppua tämä meidän hiilivarastot ja sitten tarvitsemme myös vähän koristeita. Kyllä. Salo.
Voi Petteli. Sitä tuli vaikeampi asia kuin kuvittelinkaan. Mitä siellä teet? Pientä. Kun tää jäätyy, tää vesi, niin pitää olla sellainen. Aa, okei. Okay. Minä voin vaihtaa nämä kiveen. Selvä. Olen. Ja sitten vaan, oliko soihdut paikalle? Mutta minulla ei ole soihtoja, joten... Itke pieni itkupilli. Haluatko sinä kirvestä persukselle? Kuulepas, minä annan sinulla miekasta suoraan päin jotain. Ja täällä on taas vilja kasvanut. Nyt sinä tuhosit tota hienoa maata. Älä hypi niitä! Mitä sinä? Se olit sinä, joka hypit. Ups. No. No toi olin minä vahingossa. Noin. No niin. Sitten vielä nopea tällainen liike ja saamme tuon näin. No niin. No niin, mennäänpäs nyt tutimaan. Joo. Toivottavasti tämä oikeasti kasvaa isoksi kuuseksi, koska minä haluan hienon joulukuusen. Joo. Mm. Ah, ihana taas nukkua. Hieno aamu. Ja meidän vartija. Ja tuolla Jep. toinen. Jeps. Vartioita kaikkialla. Sitten meillä on yksi siellä, joka niin kuin menee ihan vapaastikin jossain. Joo. Liikkuva partio. Joo. No niin, nappaappas paljon lihaa mukaasi. Minä otan tästä ainakin nyt 15 lihaa, lihanpalasta. Ja sitten otan 32 kiveä, cobblestonea. Villaa minä en tarvitse. Tätäkään en tarvitse, enkä näitä, enkä... Siis, kuinka monta lihaa otit mukaan? 15. Eiköhän nyt se pitäisi riittäne. Joo, mä otan uunista pois nää lihat ja laittaa sitten tonne tarkkuun sisään. Oliko sinulla sattumoisin Iron Pickaxe? On. Okei, okay, onko se silleen kunnossa vai pitääkö se korjauttaa? Se on kyllä aika kunnossa. Otan nyt tästä varmuuden vuoksi yksi ekstra noin. Noin. On aina hyvä olla mukana. Joo, saisinko vähän soihtuja? No se on just tämä se ongelma, koska meillä ei ole ollenkaan hiiltä. Tässä on 5 kappaletta, mä teen sulle. Kyllä me nyt varmaan hiiltä löydetään aika nopeasti, ei se pitäisi olla nyt niin. Joo. Saat tästä puolet mun soihduista. No, redstone alkaa olla jo pikkuisia lappislasulia. Nyt tarvitaan vaan sitä timanttia. You know, diamonds. Timangeja. Juu. It's a diamonds in the sky. No niin, eiköhän mennä. Kyllä. Onko varusteet ja omatunto mukana? On. Sitten mennään. Going down with style. Down down the game. Täytyy lähteä lisäämään tekno. Joo. Drop it. Drop it like Fred. Oh. Put the neck into it. Dinosaur man. Drop it like a dinosaur.